pienet ystäväni, minä olen Anna. Tänään me olemme uima-altaalla. Kuka täällä yskii? Pieni miakkavala, sinäkö täällä yskit? Sinähän olet ihan kuuma. Minulla on vähän huono olo. Vesihän on ihan kylmää. Sinä olet vilustunut. Minä hoidan sinut terveeksi. Odota tässä, Emma. Tämä on miakkavalaan kylpyamme. Emma kulta, ensin meidän täytyy hoitaa miakkavalas terveeksi. Ensin kaadamme ammeeseen hieman kylmää vettä. Nyt haen vielä kuumaa vettä. Kaadetaan kuumaa vettä kraanasta. Varovasti, vesi on tulikuumaa. Vesi on juuri sopivaa. Tule, pieni miakkavalas. Oletpa sinä painava. Nyt minä tiedän. Me tarvitsemme nosturin. Tässä on nosturi. Pussin avulla nostamme miakkavalaan ammeesta. Nyt minä alan hinata. Pidä kiinni. Hurraa, minä lennän! Varovasti, pikkuhiljaa. Noin. Nyt laskemme sinut lämpimään veteen. Hienosti. Nyt vapautamme sinut. Noin. Kiitos, nosturi. Kiitos paljon, nosturi. Sinä olit korvaamaton apu. Nyt lisäämme ammeeseen vielä parantavaa merilevää. Minä sain kaverin. Minulla on ikävä ystäviäni. Kyllä sinä kohta paranet. Tässä on sinulle lääke. Milloin minä paranen? Olisinpa jo terve. Miten sinä voit, miakkavalas? Kuume on poissa. Nyt pääset takaisin ystäviesi luokse. Ilo on minun puolellani, miakkavalas. Emma, tule uimaan kanssani. Loistava idea, miakkavalas. Näetkö, Emma sai uuden ystävän. Nähdään ensi kerralla.